oli vähän. Otetaan ihan mittakalaltakin. Katsotaan minkä mä saan sieltä. Onko hauki? No ei oo. Näytti ihan mittakalaltakin mun mielestä. En tiedä. Aika tirukkaa. Samaa koko luokkaa vai? Ei on tää isompi, mutta siis. Hei Markku, hei Mä kannatan tällä. vähän siellä. Älä vielä. Tää on mittakala, mutta. Täytyykö kääntää venää tehottomaan? Ei, anna olla vaan. Ei ole mitään hätiä. Rauhassa vaan. Rauhassa, pojat. On tää mittakala. Kato Make. Kiitos.